Rallin yleisen luokan Suomen mestaruussarja oli nyt edennyt kauden kolmanteen ja samalla viimeiseen talvikisaan. Voittajasuosikkien osalta lähtöluettelo oli lähes täydellinen. Vain pikku A-ryhmän hallitseva mestari puuttui luettelosta. Tapio Laukkanen ei saanut autoa ajoissa kuntoon. Numerolla yksi pitkään urakkaa lähti S-pistejohtajana Markus Grönholm ja Timo Rautiainen. Kisa ajettiin poikkeuksellisen pitkänä, eli lauantaina tahkottiin peräti 13 erikoiskoetta. Numerolla kaksi matkaa lähti tasaisen hyvin kauden aloittanut Pasi Haakström ja Tero Kardemaisten. Jarmo Kytölehto oli saanut edellisen kisan jälkeen eskortin taas kuntoon ja oli matkassa numerolla 3. Neljäntenä autokuntana reitille suuntasi Sebastian Lindholm ja Timo Hantunen. Kisan avauspätkä osoitti heti missä mennään. Markus Grönholm löi tauluun sekunnin pohjat, joten odotettavissa oli hyvä ja tasainen taistelu. Sebastian Lindholm riuhtoi kakkoseksi ja pystyi kurittamaan Jarmo Kytölehtoa parilla sekunnilla. Pasi Haakström oli jälleen tasaisen hyvässä vedossa ja kiilasi nelospaikalle sekä isossa A-ryhmässä että yleiskilpailussa. Jokke Puhakka ja Keksa Eerola olivat ensimmäisenä ännäläisinä matkassa, eikä avauspätkä tuo minkäänlaista yllätystä. Jokke etenee reilut 5 kilometriä sekunnin nopeammin kuin kakkoseksi ajanut Juha Kangas, mutta alkumatka lupaa hyvää taistelua. Yleiskilpailun 7. ja N-ryhmän 3. aloittelee Juuso Pykälistä. Padasjoen mies on päässyt todella hyvin sinuiksi nelivetoisen kanssa. Edellisessä kisassa Peurungalla loistovauhdissa ollut Jouni Ahvenlammi jatkaa edelleen vauhdikkaita esityksiä ja kiilaa N4. Jari Latvala ja Pete Vihavaisen kisa alkaa N-ryhmän 5. tilalta, mutta Jarille tällainen pitkä päivä sopii mainiosti. Mika Korhonen ja Launo Heinonen palasivat areenoille uuden värityksen saaneella Lancerilla, mutta pitkä ajotauko näkyy ja sijoitus oli vasta ryhmän 10. Isossa A-ryhmässä on Esa Saaren päällä heti ongelmia ja kisa katkeaa jo kolmospätkän jälkeen tekniseen vikaan. Rallin edetessä Markus Grönholm lähtee vääjäämättä karkumattalle. Inkolainen on 2 sekunnin vastia nopeampi ja pohjat syntyy myös kolmospätkälle, joten johtopaikka on hallussa suhteellisen selkeästi. Jarmo Kytölehto kiinnittää tahtia ja kipua nyt toiseksi, mutta bussa menee uhkaavalla vauhdilla karkuun. Basti Lindholm pudotetaan kolmospaikalle. Eroa Jarmoon ei ole kuitenkaan paljon, joten taistelu jatkuu. Pasi Haakström on selkeästi koko kisan 4. Pasin alkukauden vauhti on osoittanut, että mies ajaa S-mitallista. Isossa A-ryhmässä ei Pasin takana löytynyt uhkaajia. Ryhmäviitosena kurvailut Jouko Tiri oli jäänyt jo selvästi. Isossa N-ryhmässä Jokke Puhakka oli kärjessä, mutta ihan ilmaiseksi ei hallitsevalle mestarille ollut pinnoja tarjolla. Koko ajan oli pakko painaa kaasu pohjassa. Juha Kangas on kypsynyt Puhakan todelliseksi haastajaksi. Alkumatkasta ero oli 6 sekuntia ja muut jäivät vaatimattoman härmäläisen vauhdista selvästi. Juuso Pykälistö ja Esko Mertsalmen hienot esitykset jatkuivat. Jokke Puhaka ja Harri Rovanperän ex-Mitsu laukkasi ryhmän 3. Kärkikaksikko oli karkaamassa, mutta takana tulevat pysyivät kurissa. Jari Latvala oli edelleen N-ryhmän 4. Tosissaan sai töysän mieskin rattia väännellä, sillä käynnissä oli hyvä sekuntikisa, kun takana vain parin sekunnin päässä tuli Jouni Ahvella. Ison N-ryhmän 15 parhaan joukossa Jouni oli ainoa ei-mitsukuljettaja. Nilsiän taukoa kohti mentäessä jatkoi Markus Grönholm murska tahtia. 5 sekunnin johtoasema muuttui heti 4. jälkeen jo 12 sekuntiin. Jarmo Kytölehto sai hiukan taipua, mutta 2. tila piti. Tosin pienimmällä mahdollisella marginaalilla, sillä Sebastian Lindholm oli vain sekunnin päässä 3. Pasi Haakström oli jäänyt vastista 14 sekuntia ja 4. tila piti helposti, sillä edelleenkään tässä ryhmässä ajavat muut kuskit eivät vauhtiin pystyneet vastaamaan. Jukka Aho oli noussut 5. tilalle, mutta oli selvästi Pasin kelkasta pudonnut. Jokke Puhakka pystyi pätkä pätkältä venyttämään johtomarginaalia. 4. tuli 3 sekuntia lisää, joten nyt mies johti 9 sekunnilla N-ryhmää ja oli samalla koko kisan 5. Juha Kangas oli siis edelleen ainoa, joka pysyi edes mestarin tuntumassa, mutta sen verran lujaa Juhakin eteni, että muilla ei sitten ollut mitään asiaa tähän taisteluun. Juuso Pykälistö tuli edelleen hienosti ja 3. tila oli suhteellisen turvallisesti hallussa.
Jos Padasioimiehen kehityskäyrää tutkiskelee, on kesällä jo luvassa Jokelle ja Kankaalle uusi kirittäjä. Jouni Ahvelampi taisteli hienosti ja nousi kisan neljännellä pätkällä myös nelospaikalle. Edelleen siinä oli kuitenkin tuuliset oltavat, sillä Jari Latvala taipui vain muutaman sekunnin ja oli hyvissä hyökkäysasemissa ryhmän viidenten. Kirjaimellisesti kotimaisemissaan ajanut Nilsian urheiluautoilijoita edustava Mikko Dahlman oli ryhmän kuudentena ja omasi hänkin mahdollisuudet taistella ainakin nelostilasta. Kun kisan vajaasta 138 EK-kilometristä oli takana 40%, saavuttiin Nilsiän huoltotauolla. Markus Grönholm oli kärjessä, mutta edelleen 12 sekunnin turvi. Ihan hyvältä näyttää. Jatketaan tähän malliin ja vähän, jos saadaan vauhtia lisää vielä, niin kyllä se siitä lähtee. Tiet on aika nopeita. Ne on liian nopeita. Ei se ole kiva enää, kun mennään 2 kilometriä kaasupohjassa. Tuntuu jo hirveältä, kun kuuntelee, kun kone huutaa niin kovasti. Jarmo Kytölehto oli sinnitellyt pari edellistä pätkää siihen malliin, että bussi ei päässyt enää pidemmälle karkuun. Mutta kovaa sai Jappekin painaa, sillä Sebastian Lindholm oli edelleen hyvin mukana palkintopallipaikkojen kamppailussa. Basti oli 4 sekuntia Jarmon takana kolmospaikalla. Noin 2 ensimmäistä pätkää meni nukkuessa, että nukuinkaan liian myöhään ja silmät ei oikein auennut. Mutta nämä nyt on tullut vähän paremmin. Tuossa tuon edellisen tauon jälkeen sillä pätkällä oli ongelmana, että kypärän lippa putosi hypyissä silmille. Ja se oli vähän niin kuin sokkoleikkiä, että joutui niin kuin nostelemaan lippaa ylös ja alas. Mutta nyt se on korjattu, ettei se enää pääse toistumaan. Vaikea on keli, kun on niin kova jää niin ja helkkari on nopeat tiet. Siinä on ihan sekunnista kysymys loppulenkellä. No kyllä, tietysti näin on. Siellä on pitkiä pätkiä, se 30 kilometriä pitkäkin. Että täällä ei ole yhtään penkkoja apuna, että tässä voi mitä vaan sattuu kelle vaan. Pasi Hagström jäi koko ajan tasaisesti kärjelle. Tosin ei kuitenkaan enempää kuin reilut 0,5 sekuntia kilometrillä, joten nelospaikka piti edelleen ja kaiken lisäksi selvästi. Jokke Tiri oli noussut jälleen ison A-ryhmän viidenneksi, mutta yleiskilpailusijoitus oli vasta 8., kun väliin mahtui muutamia N-ryhmän autoja. Jokke Puhakka tuli tauolle ison N-ryhmän ykkösenä, mutta ei ollut Tuusulan mieskään saanut eroa 9 sekuntia enempää, joten ainakaan minkäänlaisiin virheisiin ei ollut varaa. Toistaiseksi on ollut tosi hieno keli, että on jäiset pohjat ja te millä olisi uskonut, kun etelässä katsoi tätä keliä alkuviikosta, niin että näin hienot talviolosuhteet olisi täällä ylhäällä, mutta toistaiseksi tosi hyvät kelit on ollut. Tilannetta on vissiin aika vaikea seurata. No siinä suhteessa nämä tauot 3 pätkän jälkeen niin on hyvä, että me pystytään seuraamaan, koska siellä tulee pahimmat kilpailijat 30 numeroa taempana, niin siinä suhteessa nämä tauot on ihan hyvät. Muuten ei kylläkään, en suosin näitä. Juha Kangas oli kakkospaikalla ja suunnitteli vielä Joken päänahan metsästystä. Takana tulevista ei enää ollut minkäänlaista uhkaa. Juuso Pykälistönkin osalta tilanne oli pysynyt muuttumattomana. Tosin koko ajan saisi mennä kovempaa ja kovempaa, sillä muutkin havittelivat 3 joukkoon mahtumista. Jouni Ahvelammi oli pistänyt kirivaihteen päälle ja ottanut nyt nelostilan suhteellisen turvallisesti haltuun, ja Pykälistön päänahka kiinnosti Tampereen miestä. Jari Latvala oli edelleen ryhmän viitosena, mutta kovaa saisi siinäkin paikalla puristaa, sillä Mikko Dahlman tuntui viihtyvän hyvin kotiyleisön edessä ja nousi jo sekunnin päähän Jarista. Edelleen sekuntiväliä ja 7. tuli Heikki Westerlund, joka hänkin on päässyt hyvin sinuiksi nelikon kanssa. Katsotaan sitten tässä vaiheessa, miten kisa 2 muussa SM-ryhmässä tauolle asti kulki. Pikku A-ryhmässä SM-pistejohtaja Toni Kardemeister lähti vahvimpana ennakkosuosikkina matkaan, kun Tapio Laukkanen siis puuttui kokonaan lähtöluettelosta. Avauspätkällä Toni tempaisi pohjat, mutta joutui jakamaan sekunnit Antti Nikkilän kanssa. Ja vain sekunnin kaksikolle hävisi Jarmo Kytölehdon ex-kadetti ja luotsaava Jari Sipponen. Janne Tuohinokin asettui mukaan kärkitaistoihin, vain 5 sekuntia kärjelle hävinneen. Peurungalla ensiesiintymisen Peugeotin puikoissa tehnyt Teppo Vekka pääsi hänkin hyvään vauhtiin ja oli 5. Kari Isolehto joutui sutimaan avauspätkän 3 tulpalla ja 38 asteen kuumeessa. Silti vain 10 sekuntia pohjista. Toni Gardemeisterin murskatahti jatkui seuraavillakin pätkin. Kouvolalainen latoi sen verran hurjaan tahtiin pohjia, että johtomarginaali kasvoi muutaman pätkän aikana liki minuuttiin.
ja tauolle tultaessa sitä oli jo minuutti 20 sekuntia, joten peli alkoi ajamalla ratketa. Vitospätkälläkin mentiin varmaan lähelle 2 kilometriä sillä, että rajoittaisi paukku. Että tai joo, ongelmia, että kunhan nyt periaatteessa ajellaan, että kuitenkin aika lujaa, että muutaman pätkillä ollaan oikein räpättykin, että ei kummempaa. Löytyykö vastusta, kun tapsa on pois? No kyllä, no lekoilla pätkillä oli ihan hyvä, en tiedä näistä viimeisistä, että minkälaisia on, että ei nyt välttämättä hirveä, mutta kyllähän sieltä moni lujaa kuitenkin tulee. Jari Sipponen ehti jo nousta ryhmän kakkospaikalle, mutta tauolle tultaessa oli mies pudonnut kokonaan pelistä. Janne Tuohino oli kärkkynyt aivan Sipposen kannassa kakkostilaa ja lopulta sitä tarjottiin kuin Manulle illallista. Ja sehän nuorelle oululaiselle sopi. Kari Isolehto sai koneen käymään kaikilla 4 sylinterillä ja sitten alkoi tulostakin syntyä. Vanha konkari hiipi tuloslistoilla 3. Erot venähtivät muiden osalta melkoisiksi, kun 4. ajava Antti Nikkilä oli jäänyt jo 2,5 minuuttia kärjestä. Viitospaikasta oli käynnissä hyvä kisa. Seppo Muhonen yhdessä tutussa autossa istuva Risto Pietiläisen kanssa oli tasasekunnella Pekka Hokkasen kanssa ja siis molemmat 5. Muhonenhan kuljettaa Harri Rovanperän ex-Astraa, jolla Harri ja Risto voittivat Suomen mestaruuden vuonna 1995. Pienessä N-ryhmässä aloiteltiin tuttuun tyyliin tasaisissa asetelmissa. Edellisen osakilpailun voittaja Hannu Jokinen veti kärkeen, mutta hallitseva mestari Harri Rämänen tuli minuuttia myöhemmin tasan samoille sekunneille. 20-vuotias motocrossia aina viime vuoteen saakka harrastanut Jani Pirttinen on tämän vuoden komeetta. Loukkaantumisten takia crossiurasta luopunut härmäläinen aloitti ralliurheilun vasta viime vuonna, mutta nousi heti B-junnuista yleiseen ja on nyt kipuamassa kohti SM-sarjan kärkiryhmää. Avauspätkä sujuu vain 2 sekuntia kärkeä hitaammin ja mies on 3. Pirttinen pudottaa Jorma Laakson 4. ja avauskisan voittanut Kari Kivenne joutuu tyytymään 5. Pikku ännässä alkulenkillä mennään aivan tasatahtiin ja sijoitukset vaihtuvat tiuhaan. Tauolle tultaessa Kari Kivenne ja Esa Skyttä kiipeävät 6 sekunnin turvin johtoon. Jani Pirttinen jatkaa loistoesityksiä ja on 2. Mutta lujaa saa sillä paikalla koko ajan vetää, sillä takana tulee paha uhkaaja. Harri Rämänen on vain 2 sekunnin päässä Pirttisestä. Mutta sitten yllättäen onkin pidempi rako Hannu Jokiseen, joka on johtavaa Kivennettä perässä jo 26 sekuntia. Tosi Jokinen on ensimmäisenä miehenä tasaisessa 2. ryhmässä. Jokisen takana 3 sekunnin päässä tulee Marko Rämänen, josta puolestaan muutamia sekunteja on jäänyt Jorma Laakso. Mainostankon jälkeen palataan takaisin kauden 3. rallin SM-osakilpailun tunnelmiin. Takaisin paalupaikan ja kauden 3. rallin SM-osakilpailun pariin. Tauon jälkeen aloitettiin sitten loppuosan 7 erikoiskokeen koluaminen. Markus Grönholm riuhtaisee heti 7 sekuntia johtoa lisää, ja nyt marginaalia on jo 19 sekuntia. Siinä alkaa muiden selkäranka taittua. 7:lla muuttuu sitten 2. Sebastian Lindholm kipuaa nyt 2. pudottaen Kytölehdon 5 sekunnin päähän 3. Kisan 9. pätkällä muuttuu tuo paikka kuitenkin jälleen, kun Jarmo vuorostaan siirtyy nyt 2 sekunnin turvin 2. Yleiskilpailun 4. jatkaa hetken aikaa Pasi Hagström, mutta joutuu lainaamaan tuota sijaa Jokke Puhakalla. Ajovire löytyy kuitenkin nopeasti takaisin ja Pasi siirtyy takaisin 4. Isossa N-ryhmässä Jokke Puhakka riuhtoo pätkä pätkältä lisää marginaalia. 8 jälkeen ero on 12 sekuntia, mutta sitten joutuu mies jälleen taipumaan muutaman sekunnin. Juha Kangas osoittaa venymiskykynsä, eikä aio päästää Jokkea helpolla. Härmäläinen ei ole hetkeksikään luovuttanut ja alkaa paiskoa jo ryhmäpohjiin oikeuttavaa vauhtia. Joken peseminen on aina kunnioitettava suoritus. Juuso Pykälistö oli edelleen 3., mutta nyt oli matkaa ryhmän ykköspaikkaan jo reilu minuutti. Mies hävisi tasaisesti joka pätkällä, mutta toisaalta takana tulevistakaan ei ollut suuremmin uhkaa. Jouni Ahvelammi jatkoi edelleen hyviä esityksiä, mutta Juuson tavoittaminen ajamalla tuntui aika hankalalta. Toisaalta taas 4. turvaamiseksi ei tarvinnut kun ajaa varman päälle. Jari Latvala oli 5., eikä päässyt edes hyökkäysetäisyyden. Mikko Dalman oli pudotettu 8., kun 6. nousi Kuopion Juha Miettinen ja 7. tilalla oli edelleen Heikki Westerman.
Kilpailun loppuosalla Markus Grönholm äityi sitten todella huippuvauhtiin ja voitti jo kolmannen kerran peräkkäin tällä kaudella SM-osakilpailun. Nyt murskaavasti tasan minuutin. Kaikki meni hyvin, että ei mitään ajovirheitä eikä sellaista, niin kyllä täytyy olla tyytyväinen, että nyt on täydet pisteet talven jälkeen, niin nyt voidaan keskittyä tuohon MM-kisoihin, mitä me ajetaan tässä keväällä. Niin toivottavasti nekin menis todella hyvin, niin että olisi jotain jatkoa sitten. Jarmo Kytölehto ei epäonnen henki jätä rauhaa. Konerikko katkaisee Petäjäveden miehen matkanteon kalkkiviivoille, ja niin saa Basti Lindholm helpon kakkostilan, joka tulee lopulta 42 sekunnilla. SM-pisteissä Basti on nyt kolmosen. Pasi Hagström tulee lopun hyvin ja ottaa jo kolmannen perättäisen ison A-ryhmän kolmostilan. Se tietää sitä, että mies on SM-sarjan kakkosen. Pasi saa lopulta kolmostilan suhteellisen selvästi. Ison A-ryhmän neljänneksi korkeimmat pisteet kuittaa Jokke Tiri, jonka yleiskilpailusijoitus on lopulta kuudes. Isossa N-ryhmässä Jouko Puhakka ja Keksa Eerola tekevät jälleen selvää jälkeä. Tosin kilpaa joutui koko päivän ajamaan. Voitto tulee 10 sekunnilla ja mies jatkaa SM-sarjan johdossa puhtaalla pelillä eli 3 voitolla. Juha Kangas päättää talvikauden komeaan kakkostilaan, mutta SM-sarjassa mies on vasta kuudentena. Eteen mahtuu tukku tasaisempia pisteiden metsästäjiä. Juuso Pykälistö sortuu loppuosalla ulosajoon ja putoaa ryhmän 12. Ja murheet jatkuvat vielä viimeisellä pätkällä käyntihäiriöiden merkeissä. Hetkiä ennen ulosajoa osasi mies pelätä leveitä linjoja. Sellaisia virheitä tulee vielä paljon, että ne vedottaa tuosta ajasta sitten, että sellaisia tyhmiä virheitä, niin kuin sanotaan. Juuson keskeytettyä kolmostilan peri Jouni Ahvelammi, joka saa Peurungan kakkostilan jatkoksi nyt 10 arvokasta pistettä ja nousee taistelemaan SM-mitallista. Mies on sarjan kolmosen. Jari Latvala ottaa N-ryhmästä seuraavan sijan eli nelospaikan, ja se tietää sitä, että puimurikauppias on pisteissä kakkosena saalistettuaan pinnat jokaisesta kisasta. Pikku A-ryhmässä kilpailun loppuosakin on Toni Kardemaisterin näytöstä. Nuorukainen on kypsynyt voittajaksi ja alunperin opettelukaudeksi tarkoitettu vuosi on viemässä miestä kohti mestaruutta. 3 kisaa ja 3 voittoa on vakuuttava saldo. Nytkin marginaali on vajaat 4 minuuttia, joten selittelylle ei jää sijaa. Oulun Janne Tuohino venyy myös loistosuoritukseen ja ottaa maalissa kakkostilan tuoma 12 pistettä. Näin aukeaa pistetili ja ennen kaikkea tärkeää on päästä maaliin ja todistaa sekä itselleen että muille vauhdin olevan kohdalla. Kari Isolehdon tuuri on kääntynyt. Kolmostila on jo kauden toinen ja kun jatkoksi laitetaan vielä Peurungan kakkostila, tietää se sitä, että Isolehto löytyy SM-sarjan kakkospaikalla. Reijo Heikkilä ajaa tasaisen hyvän päivän. Vanha konkari tiesi tarkalleen kisan taktiikan ja maalissa sijoitus on ryhmän 4. Myös Heikkilällä on pisteet kaikista kauden kisoista, joten Vantaan mies on mukana taistelemassa SM-mitalista sarjan 3. Pekka Hokkanen keskeyttää kalkkiviivoille, mutta Pekan ex-peugeot Teppo Vekan luotsaamana tulee maaliin sijalla 5. Keskeyttäneiden listalle tässä ryhmässä kirjattiin siis alussa hyvin aloittaneen Jari Sipposen lisäksi myös Antti Nikkilä, joka jää heti tauon jälkeen. Edelleen keskeyttäneiden listalle luetaan Ari Himanen, jonka takkuisesti yli 3 minuutin takaa jo asemassa käynnistynyt kisa päättyy myös tauolla. Pienessä N-ryhmässä saatiin todellinen yllätysvoittaja, kun Jani Pirttinen kipusi kisan loppuosalla kärkeen ja elämänsä ensimmäisen SM-osakilpailun voittoon. Voiton arvoa nostaa se, että taakse jäi ajamalla monta kovaa tämän luokan konkari. Mies sai venytettyä vielä voittomarginaalinkin mukavaksi 19 sekunnin mittaiseksi. Pirttisellä on myös pisteet kaikista osakilpailuista, joten jos kesällä vauhti jatkuu samanlaisena, on mies yksi vahvoista kultamitalistiehdokkaista. Kari Kivenet tulee kisan loppuosan vanhalla rutiinilla ja kuittaa toiseksi korkeimmat pisteet. Se tarkoittaa sitä, että kapa on sarjan kolmosena vain pinnan päässä kakkospaikasta. Pikku N-ryhmässä käytiin ja tullaan kauden mittaan käymäänkin ehkä koko sarjan tasaisimmat taistelut. Hannu Jokinen tekee hyvää työtä, vaikka Jämsänä ja ajaakin kauden heikoimman tuloksen, ei kolmostilaa tarvitse hävetä, nimittäin sen siivittämänä nousee mies SM-sarjan johtoon. Kakkospaikan Jokinen häviää 5 sekunnilla, joten taistelua jatketaan sorakeleen. Tässä ryhmässä mestarin veikkaaminen on ehkä kaikkein vaikeinta. Pakka on vielä täysin auki. Hallitseva Suomen mestari Harri Rämänen on maalissa 4. Ja hänelläkin pinnoja on kaikista kauden kisoista, joten SM-sarjan kakkostila on oikeutettu. Harrin pikkuveli Marko vinguttaa Hondansa maaliin ryhmän 5. Ja on hänkin mukavasti mukana tasaisessa SM-pistetaulukossa.